No niin, oikein hyvää aamupäivää myöskin minun puolesta. Mä olen Mika Rytkönen ja tulen Nokian paikka- ja karttapalveluita tuottavasta liiketoimintayksiköstä HERE, joka joskus suomalaisittain taipuu muotoon HERE, mutta minua on niin monta kertaa meidän yrityksestä muistutettu, että muista Mika nyt sanoo HERE, kun ulkomaalaisissa konferensseissa tulee ihmisiä vastaan ja ne sanoo, että oletko sinä HEREstä. Se on HERE ja kaikki kirjaimet on kirjoitettu isolla. Ja tänään hivenen siirrymme tuosta tavallaan tarvepuolesta siihen, että mitkä on ne välineet ja kapasiteetit, mitkä ovat käytössä tänään tässä ja nyt, jotta voidaan lähteä synnyttämään tätä uutta liiketoimintaa, uutta innovaatiota, uusia työpaikkoja Suomeen, mistä myöskin ministeri esitti huolensa. Mutta ennen kuin lähdetään siihen, niin hivenen palautetaan mieliin, mitä toi Helsingin kaupungin puheenvuorossa Ville Lehmuskoski toi esille. Kaupungistuminen on itse asiassa yksi suurimpia trendejä tällä hetkellä maailmassa, globaalisti. Joka ikinen kuukausi noin 5 miljoonaa ihmistä muuttaa kaupunkeihin maailmassa. Ja tämä kehitys on ollut aika iso ja aika huima. 20 vuotta sitten kaupungistumisaste maailmassa oli 40%. 2011 se oli jo 50%, ja ennustetaan, että seuraavan 30 vuoden jälkeen kaupungistumisen aste on yli 80%. Ja me äsken kuultiin, mitä Ville sanoi, mitkä on ne vaikutukset Helsinkiin. Suomessa me ollaan nähty tämä sama trendi. Viimeisten 30 vuoden aikana noin 20% Suomen väestöstä on muuttanut kaupunkeihin. 1980 se oli noin 3 miljoonaa, viime vuoden lopussa noin 3,7 miljoonaa. Ja tämä tuo mukanaan uusia haasteita, mistä me jo kuultiin aika paljon. Se mun viesti on tässä se, että nämä haasteet eivät ole millään tavalla yksilöllisiä Suomelle, eikä yksilöllisiä Helsingille, ei Tampereelle eikä Oululle, vaan ne on kaikki globaaleja ongelmia. Jokaisessa maassa, kaupungissa mietitään, pähkäillään samoja asioita, miten hallitaan ruuhkat, miten hallitaan päästöt, miten hallitaan liikennesuunnittelu, miten tehdään julkisen liikenteen käyttö houkuttelevammaksi, miten lisätään turvallisuutta tiellä, miten voidaan opastaa kaupunkilaisia vierailijoita kaupungeissa löytämään se päämäärä, minne ne on menossa, miten logistiikkayritykset toimii ja niin edelleen. Ja tämä haaste, tämä markkinan koko on aivan järkyttävän iso. Ja jotta näihin haasteisiin saadaan ratkaisuja, niin kuin ministerikin totesi, vaaditaan uudenlaista ajattelua. Ihan en niin menisi pitkälle, että aivoja vaihdetaan, mutta aika hyvin se kiteytti uudenlainen näkökulma siihen. Tarvitaan uutta ajattelua, uusia menetelmiä ja uusia palveluita. Koska me ei voida pysäyttää sitä muutosta. Me voidaan yrittää sitä hillitä, mutta kaupunkien vetovoimaisuus globaalisti on niin merkittävä, että tämä trendi tulee jatkumaan. Mutta me voidaan vaikuttaa tähän. Meidän täytyy ymmärtää jatkossa, miten kaupungit ja etenkin älykkäät kaupungit toimii, hengittää ja elää. Ja miten kansalaiset siellä elää. Mikä on kansalaisten arvomaailma, mikä on niiden valintaprosessi, kun he miettii, miten siirryn paikasta A paikkaan B, mitä menetelmää käytän ja niin poispäin. Ja tässä tämä muutos on aika iso. Kun mä olin nuori, mä oon myöskin maaseudulta kotoisin Pohjois-Savosta, mistä miehenmuotti ei ole hukassa, niin silloin auto oli nuorison internet. Se oli nuorten Facebook, se oli minun tapa kytkeytyä muihin ihmisiin. Tänä päivänä, kun ajatellaan kaupungissa asuvia ihmisiä, se arvomaailma ja ajatuslogiikka on toinen. Jos mietitään tuota paljon, kun ihmisiä muuttaa kaupunkiin ja meillä on se Teemu Teekkari siellä valmistunut ja menee työpaikkaan ja rupeaa miettimään, kumpaan sijoitan, asuntoon vai autoon. Ja lienee aika selvää, että asuntoihin tullaan sijoittaa enemmän. Ja kun me ajatellaan tätä haastetta ja tietyn tyyppistä jopa kaaosta, niin tässä kartat ja paikkatietopalvelut ovat hyvin merkittävässä roolissa jo vuosituhansien ajan. Kartat ovat auttaneet ihmisiä ymmärtämään, organisoitumaan ja jäsentämään maailmaa. Ja kun viime vuosina on lisääntynyt internet ja erityyppiset muut paikannusteknologiat ja muut teknologiat, nämä ovat luoneet tarpeen ja mahdollistaneet sen, että kartat ja paikkatietopalvelut täytyy kehittää uudelleen, synnyttää sen päälle uudenlaista toimintaa. Tämä on se, mitä HERE on. HERE on siis Nokian liiketoimintayksikkö,
joka keskittyy karttojen ja paikkatietopalvelujen tekemiseen. Haluamme, että kartat ovat luotettavat, ne ovat aina ajan tasalla ja ne on helppokäyttöisiä, mutta myöskin ne ovat merkityksellisiä. Ja tämä sana merkityksellisyys on itse asiassa aika tärkeää, joka tarkoittaa sitä, että ne vastaavat ihmisen tarpeisiin ja ihmisten kysyntään tässä hetkessä ja joka paikassa. Se ei ole pelkästään Suomen kartta, vaan se on myöskin vähän laajempi käsite. Me halutaan olla, nyt vaihdan hivenen kieltä tässä, en löytänyt millään tavalla tähän hyvää suomennosta. Me halutaan olla the world's first location cloud company. Tämä on selkeä viesti, mihin me halutaan mennä. Me halutaan tarjota tuotteita ja palveluita käyttöpaikasta riippumatta. Oli se sitten auto, oli se internet, oli se tablet, oli se matkapuhelin, oli se julkinen liikenne, oli se logistiikka, mikä tahansa. Riippumatta näytöstä, riippumatta käyttöjärjestelmästä, mikä siinä laitteessa sattuukaan olemaan. Tämä on meidän tarve. Kokonaisuudessaan meillä on noin 6000 työntekijää 56 maassa. Tämä kalvo kertoo hivenen siitä, minkälaisesta kokoluokasta me puhutaan. Meillä on karttoja noin 196 maassa. Meillä on Here Transit, joka suomeksi on suomennettuna Here Julkiset, joukkoliikenteen palvelu, joka toimii 740 kaupungissa, yli 50 maassa. Tämä kuvaa hivenen sitä tarjontaa. Mikä tämän viesti on tälle päivälle, on se, että meillä on olemassa menetelmät, työkalut rakentaa palveluita, rakentaa innovaatioita, jotka toimivat kaikkialla, jotka ovat helposti vietävissä kansainvälisille markkinoille. Meidän tarjonta on valmis siihen. Tässä kuvassa on, tämä on muuten aina semmoinen kuva, että minä tunnen, että minä lämpiänä. Minä olen joskus vähän tämmöinen kuin vanha Mercedes-Benz 200 diesel, kestää kauan hehkuttaa ja lämmittää, mutta kun moottori lähtee käyntiin, on melkein mahdotonta pysäyttää vauhtia. Ja tässä kohdassa aina tulee tämä lämpiämiselementti. Tämä kertoo tavallaan se meidän anatomian, missä me toimitaan. Tuossa keskellä on meidän indeksoitu maailma, mikä pitää sisällään teitä, valtateitä, puistoja, jokia, rakennuksia. Siellä on kontenttia, tarkoittaa erilaista aikataulutietoa, mekanismeja tuottaa reaaliaikaista liikennetietoa ja niin päin pois. Ja tuon avulla me indeksoidaan, me luodaan järkeä tähän niin kuin maailmaan. Me indeksoidaan ja tehdään tämmöinen rikas malli näistä kartoista. Sen päällä me tarjotaan sitten tämmöistä niin sanottua platformia. Eli mekanismeja, algoritmeja, logiikkaa, kuinka me ja yritykset, meidän asiakkaat voivat käyttää indeksoitua maailmaa heidän omassa liiketoiminnassaan. Ohjelmoijat puhuu hirveän paljon apeista, eli rajapinnoista, ohjelmointirajapinnoista, tuo on valmis. Tässä olen maininnut vain muutaman, ja otan näistä ihan muutaman niin kuin esille, josta ensimmäisenä esimerkiksi on tuo guidance, eli opastaminen. Tämä on perinteisesti nähty autoilijoiden opastamisena, autoilijoiden navigaattorina, mutta tähän on lisätty toiminnallisuuksia myöskin siihen, että miten tuetaan ihmisten tarvetta itse miettiä, käyttää mitä ihmeellisempiä kulkumuotoja. Meillä on olemassa guidance-toiminta julkiselle liikenteelle ja myöskin sitten jalankulkijoille, joka käyttää täsmälleen samaa algoritmia. Kun autoilusta puhutaan, niin tähän ollaan tuomassa myöskin tällainen luonnollinen ohjaus. Navigaattorit tänä päivänä pääsääntöisesti toimii niin, että käännyn vasemmalle Kirkkokadulla. Maailmassa on myöskin teitä, millä ei ole nimiä. Ja tämän takia tulee tämmöinen luonnollinen ohjaus, jossa me voidaan visualisoida se, että käänny vasemmalle vaikka ennen punaista taloa tai käänny oikealle ison tammen kohdalta, jolloin se tavallaan se maailma on viritetty siihen kulkijan kontekstiin. Haluamme, että palvelut toimii joka paikassa kaikkialla tässä hetkessä ja on viritettynä siihen ihmisen ympäristöön. Tämän päällä meillä on sitten meidän tämä experience-tarjonta. Meillä on tällä hetkellä 3, Everyday Mobility, joka on suunnattu kuluttajille. Löytyy here.com, web-sivu, missä meidän kartat on. Sitten löytyy Here Transit, Here Maps ja Here Drive, eli tämä meidän navigaatiojärjestelmä.
Sitten meillä on Connected Driving, liiketoimintayksikkö, joka tuottaa palveluita autoteollisuudelle. Tällä hetkellä meidän markkinaosuus autoissa olevista esiasennetuista kartoista on noin 80%. Ja tällä saralla me jatketaan eteenpäin. Olette varmaan kuulleet meidän viimeisimpiä julkistuksia, mitä tehtiin Frankfurtin autoshowssa, autonäyttelyssä, mihinkä suuntaan me ollaan menossa tässä Connected Driving ja Autonomous Driving -asiassa. Mutta ehkä tänä päivänä tälle yleisölle kaikkein relevantein on tämä Enterprise, yrityspuoli, joka pitää sisällään meidän tarjonnan yrityksille ja valtioille. Täältä tuli äsken kysymys yliopistoilta. Meillä on juuri tulossa tuote, Here for Universities, joka pitää sisällään paketoidun ratkaisun yliopistoille ja korkeakouluille, jotta he voivat käyttää meidän kartta- ja paikkatietopalveluita muun muassa heidän omissa toiminnoissaan kampuksella, tutkimuksessa, opetuksessa ja niin päin pois. Meillä on olemassa ratkaisu logistiikkayrityksille Here for Fleet, joka tuo kokonaisvaltaisen mallin logistiikkayritykselle hallinnoida, nähdä, missä rekat menee, miten autoilijat niillä ajaa, paljonko ne päästöjä tekee, ja pystytään ohjaamaan myöskin sitä kuljettajan käyttäytymistä, antaa uusia ohjeita kuljettajalle ajon aikana, että nyt olet menossa Ouluun päin, niin käypä tuossa Ylivieskasta hakemassa tuommoinen paketti, näyttää, että mahtuu kyytiin. Ja paljon muuta asiaa tuossa. Olin tässä ajatellut, että olisin näyttänyt hivenen meidän verkkosivuja, mutta luotan siihen, että, tai onko meillä aikaa katsoa niitä? Vielä. Joo. Täältä löytyy siis niin kuin esimerkiksi Helsinki, ja täältä saadaan päälle tällä hetkellä liikennevirrat. Me kerätään, tämä menee haastavaksi, onko vielä joku radiomikrofoni tässä mukana. Me kerätään aika paljon tämmöistä reaaliaikaista liikennetietoa eri lähteistä, ja sen jälkeen me jalostetaan se ja tuodaan takaisin kuluttajille, jotta voidaan nähdä paremmin se, että mikä se liikennetilanne on. Täältä löytyy tämmöinen kohta, mitä me sanotaan incidenteiksi. Siellä on jonkunnäköinen tapahtuma käynnissä. Me kerätään tätä reaaliajassa, ja tästä sitten pystyy tekemään vaihtoehtomalleja, haluaako esimerkiksi välttää tuon ruuhkan. Tämä on mukava käydä katsomassa, minkä näköinen tuo on. Mutta sitten kun puhutaan palveluiden maailmalle menemisestä, niin ehkä tämä sivu on huomattavasti selvempi. Eli meiltä löytyy työkalut, apit, mallit, tarjonnat siitä, että näitä innovaatioita voi alkaa tekemään heti. Täältä löytyy paljon, jotka kertoo näille kehittäjille, minkälaista tarjontaa meillä on. Ja täältä pystyy sitten katsomaan ja lähteä käyttämään tätä hommaa. Lopuksi haluan hivenen yritysmaailman edustajana. Meitä aina syytetään siitä, että meillä on tämä kvartaalitalous ja tehdään koko ajan tilinpäätöksiä ja tehdään näin, niin ehkä tässä vaiheessa olisi hyvä tehdä jonkunnäköinen välitilinpäätös siitä, mitä ollaan tässä vaiheessa kuultu. Ministeri nosti esiin huolen siitä, minkälainen rakennemuutos Suomessa on menossa, toiveen siitä, että liikenteestä, älykkäästä liikenteestä voisi tulla Suomeen yksi teollisuuden ala, joka lähtisi kasvamaan, jossa voitaisiin innovoida, jossa voitaisiin rakentaa ratkaisuja, ei pelkästään suomalaisille, vaan myöskin vientiin. Ja nyt jos me katsotaan tätä koko kenttää, ja katsotaan minkälaisia paloja meillä Suomessa on kasassa, otetaan ensimmäisenä huomioon se, että me ollaan aika iso maa, meillä on suhteellisen pieni väestö, meillä on aika mielenkiintoiset ja haastavat liikenneolosuhteet, johtuen osittain myöskin säästä. Meillä on ministeriö, joka on tehnyt uraauurtavaa hommaa älyliikenteessä, julkistanut muun muassa tämän toisen sukupolven älyliikennestrategian liikenteelle. Sieltä on viitekehystä olemassa, selkeä suuntaus, mihin suuntaan täytyy mennä. Meillä on kaupunkeja, jotka esittää tarpeen. Me emme itse tule kehittämään palveluita, tulkaa rakentamaan niitä yhdessä meidän kanssa. Meillä on tutkimuslaitoksia, niin kuin esimerkiksi VTT, jossa on aivan huippu älyliikennetutkimusta. Meillä on liikennevirasto, jossa on aivan valtavasti älyliikennetietämystä. Risto Kulmala liikennevirastosta taidettiin valita viime viikolla Tokion älyliikennekonferenssissa ITS Hall of Fameen, joka on aikamoinen saavutus. Meillä on yrityksiä, meillä on ITS Finland, jossa on lukuisia toimijoita verkostoituneena. Meillä on HERE,
jonka palveluiden avulla voidaan rakentaa sellaisia innovaatioita, sellaisia systeemejä, jotka ovat vietävissä kansainvälisille markkinoille melkein saman tien, koska me ollaan kansainvälinen toimija. Meillä on tulossa uudenlaisia toimijoita, niin kuin esimerkiksi TeliaSonera, joka kertoo tänä päivänä siitä, miten tämä murros vaikuttaa myöskin perinteisen operaattorin liiketoimintaan. Ja ruvetaan puhumaan jo ITS-operaattorista. Meillä Suomessa on kaikki elementit paikalla. Minulla ei ole pienintäkään epäilystä siitä, etteikö älyliikenteestä voisi tulla hyvinkin merkittävä teollisuuden ala Suomeen. Karttavalmistajana, navigaattoritoimittajana päätän esityksen sanomalla, you have reached your destination. Joo, eli vielä sinne nettiin toistetaan sen verran. Eli liikenteen internetistä tuli kysymys, että koska se pystyy ennakoimaan asioita niin kuin ehkä muualla teollisessa internetissä. Joo, erittäin mielenkiintoinen ja jopa ajan hermolla oleva kysymys. Autoteollisuudessahan on nyt hyvin voimakkaasti menossa tämä, mitä sanaa käytettiinkään, liikenteen internet-juttu. Autoihin on tulossa paitsi viranomaismääräysten takia, niin myöskin muista syistä kyvykkyys olla kytkeytyneenä internettiin. Ja autoihin on tulossa hirvittävän paljon tekniikkaa, jolla päästään ensimmäistä kertaa kiinni autoissa olevaan sensoridataan. Autossahan on olemassa kiihdytysantureita, siellä on olemassa vaikka minkä näköistä anturia. Ja nyt tulevaisuudessa ensimmäistä kertaa päästään kiinni tähän informaatioon, joka mahdollistaa sen, että autot pystyvät kertomaan, että minä jarrutan. Ja nyt jos meillä tapahtuu tietyssä tiesegmentissä esimerkiksi 3 jarrutusta yhtä aikaa, niin siitä voidaan tehdä jonkunnäköinen päätelmä. Kun me tähän lisätään avoin data, jossa Suomi näyttää jälleen kerran esimerkkiä, niin tähän voidaan liittää sitten säätilatietoa. Sitten voidaan katsoa autossa oleva sensori, joka mittaa esimerkiksi tienpinnan lämpötilan, ESP-järjestelmä. Jos luistonesto lähtee liikkeelle, voidaan tehdä jonkunnäköinen analyysi siitä, että kenties tienpinta on liukas. Tämä murros on parasta aikaa menossa, ja tässä on jälleen kerran valtavia mahdollisuuksia. Ja tähän vielä kytketään paikallisliikenteet, junat, lentokoneet, laivat, kaikki, niin hyvä siitä tulee.